Moi taas. Jatketaan ja Villen vuoroon jäi. No niin. Otetaan heti tästä. Ja jatketaan Epäonnen numero tulee täältä. Jatketaan niin kauan, kunnes jokainen purkki on avattu. 70. Hei, se oli tämä. Kontessoitu maito. Noniin. Hyi, ei oo mun makuun. Niin. 92. Joo, on. Mä en oo saanut vielä päärynää. Kiva. Mulle käy. Päärynä on hyvää. Seiten 75. Ikävä kyllä. Arvaa mikä se on. Ei oo todellista. Toinen kerta. Mä oon pahoillani, Roosa. Etkö oo? No en oikeesti. Noniin. Anteeksi. Miksi kärsitte? Mä ollaan sijaiskärsijöitä. Mut tämä mulle ei oo vielä tullut vielä pahinta vielä, onneksi. Vielä ehtii. Sori. Kyllä mä oikeesti säälin Roosaa. Toi oli jo toinen kerta. Hyvä totta nialki. Mä en varmaan pysty edes nialaseen, jos mulla tulee toi, niin mä pelkään, että mä en saa sitä nialaa. Nyt on totuuden hetki, että saanko mä pahan makuuseen. 92. Tää. Maissi. Sama maissi. Voisi kauhean pettyneeltä. Eikö sä maistoit jo Mä maistoin, että mä oon kohta kyllästyttää, jos mä tulen vielä kolmannen kerran. Mut sehän oli hyvää äsken. Niin oli. Ei oo muuttunut mihinkään. Ei. Sama maku. Niin, sitä odotellessa kun joku laittaa sinne vähän hapan lientä sinne, niin... Meillä olisi kyllä tuo semmoista Devil-kastiketta, semmoista tosi tulista. Ei enää, ei. Mä oon sen jälkeen sitten sairauslomalla, jos mä sitä. No niin, kenen vuoro? Onko se sun? Se on sun vuoro. Mut tarpeeksi monta tykkäystä, niin saa jostain kohtaa kuvaajakin maistaa. Kivaa tulista kastiketta. Kuvaaja joutuu sitten joku sairauslomalla sen kastikkeen takia tai sitten... Ja sitten mä tiedän ketä syyttää siitä, kun mä joudun sairauslomalle. Niin kannattaa tykätä, niin ehkä Roosan toive voi toteutuakin. 81. Onko se tää? Tonnikala. No. On. Mulla kävi tuuri. Nam. Tää on toinen kerta jo. Hyvä on. 99 taas. Se on tää maisti. Testissä.
Eikö se ole ihan hyvä? Eli mun vuoro taas. Pitäisikö vähän ottaa haastetta seuraavalla kierroksella, että ottaa 2 lappua? Joo. Että... Mennäänkin nopeammin. Niin. Ja... Niin. Siinä voisi olla ideaa, että saadaan... Että tuleeko hyvä ja paha makuinen vai tuleeko paha ja paha? Niin, sit voi valita. 4-1. Täällä. Tas mango. No just joo. Saisiko lusikan? Meillä on enää yksi Kiitos. purkki avaamatta. Just sieltä. Hyvä. 82. Onko se tossa? On. Taas tonnikala. Täällä syödään samoin tuotteet. Uskomatonta. Onko se eihän täältä näin toimia samoja ottaa. Pitää ottaa eri lappuja, joka antaa eri tuotteita. Ei oo todellista. Mä oon pahoillani, Roosa. Etkö oo? No en oikeesti. No anteeksi. No niin, anna mennä. Mä en voi sitä mitään. Syö nyt se. Se on sun puoli. Syö nyt se. Sinne ääntä kuoden vaan. Miksi kersutti? Mä ollaan sijaiskärsijöitä. Mutta mulle ei oo vielä tullut vielä pahinta vielä onneksi. Vielä ehtii. Sori. Kyllä mä oikeesti säälin Roosaa. Kyllä mä totta nieltä. Oh. Mä en varmaan pysty edes nialan sen, jos muu tulee toi, niin mä pelkään, että mä en saa sitä nieltyä. Mutta mä odotan, että nyt tällä kierroksella... Niin, tällä kierroksella nyt mä annan samoitteen ehdotuksen, että nyt kaikki ottaa 2 arpalappua täältä kerralla, niin vähän saadaan vähän jännitystä. Jännitystä tähän kierrokseen. Tähän paha maku, tätä niinku pahaa ja hyvää. Että mikä näistä on hyvä ja mikä paha, niin saadaan vaan haasteita. Se ei tiedä hyvää, 77. Ei vitsi, onko se? On! Karmanlaki! Jep. Niin, mitäs sä saikaan? Oliko se niinku puolet mitä piti ottaa? Ole hiljaa, ei! Saisiko sitä se haarukaan? Okei, otetaan vaan puolet sitten. Niin. Niin, sä ehdotit Roosalle puolet. Ei tiedä hyvää. Tämä on tää oikein hyvä Hyvin, kato mitä tää sisällymyksi näyttää. Hyvin. Se näyttää. Hyvin, hyvin lähtee. NYT nyt. Ei se oo niin pahaa kuin sieltä. Nyt täytyy nialaseen pystyt. Mäkin nialasin 2 kertaa. Joi, mikä makuunee. Tää oli sieltäkin. Mulla on pahempi. Mulla on vielä toi 1 lappu. Jos tulee toi sama, niin mä luovutan. Jäi paha maku suuhun. Haluatko sä hakea vettä? Joo. No niin, nyt on juomatauko. Ohi. No niin. Jos tulee sama, niin mä en enää olla.
Viitonen, älä vaan sano. Hei, tää. Ei! Ei oo todellista. Mä tuun kuolemaan vielä. Kaksi pahaa niinku pahanmakuista seinäitä sama. Ei oo todellista. Okei. Jotain haiseekin. Se haisee aivan hirveeltä. Toi purkki, missä se oli, joku noista oli vähän aikaa, niin se... Nyt lähtee äännyteen. Ollaanko me vähän herkkiä? Ootte. Ei vitsi mikä jälkimaku jäi tonne kurkkuun. Nyt alkaa tuttu, kun on kuten vahviin. Joo, just tuo. Joo, toi vähän. Kas siitä meni? Jaa, siinä. Ei näin ikinä. Niin sun pitää ottaa sitä tossa. Kaksi pahaa yhteen. Kaksi pahaa vai kaksi hyvää? Vitsi mua puskee hikeet, kun niin kauheen niinku. Voi ei! Älä vaan sano, että se on se. Mä nauroin, se on kutonen. Ei, tää on samaa. Ikinä ei kannata nauraa. Ois ehkä kannattanut avata se ennen Niin. sulla laatimista. Mhm. Jos se. Onko hyvä? Ei, sori. Oi, että 53. Se jos se. Ei kai ne oo sieniä, voi. Ja. Mitä tämmösen Semmonen. ihan pienen minisieni, kattokaa. Siitä vaan, äästäkö? No täytyy puraskella se ja sitten puraskella 5 minuuttia. Ei. No juo vaan vettä lisää. Ehkä pitää joskus tehdä haastaminen 24 tuntia pahoja ruokia. Tai siis pahoja ruokia pelkästään. 48 tuntia. Eiku siis, joo, 48, joo, se on 2 vuorokautta. Koko viikonloppu. Olisiko se mielenkiintoinen video katsojien mielestä? Viimeistä viedään. Onks kukaan muuten kattonut Huukoa? Kommentoikaa alas. Musta se oli tosi kiva. Mä olin silloin kyllä lapsi, mutta mä muistan silti tosi hyvin se. Se oli hyvä, kun se sanoi, meno Toijalaan, jos persaus kestää. 24. 24. Täällä, tämä. Ananas. Ananas. Se oli ainakin hyvä. Oi! Nää ei mene mikään hukkaan, että nää käytetään kyllä johonkin ruokaan ja Niin, tai syödään paitsi te kaksi, että mitä syödä noita, enkä mä. Mulla on yksi kaveri, joka tykkää kaalista, niin se voi Älä pois siitä, jes. Ja 26 on meidän numero. 86. Onko se tää tonnikko? Just Kyllä, tonnikona tuli viimeistä. No niin. Tää oli nyt tässä tämä video tällä kertaa ja muistakaa tykätä. Ja peukuttakaa vaikka ja laittakaa kommentteja alas, niin me vastaillaan niihin sen mitä kertaa. No niin, näkemiin. Heippa!